Kemel pääsee väliin, oi kumillaan, Maltila tulee Kemel ja iskee kiekon nyyttiin. Peli 1-0. Siinä näyttää nuori pelimies taitonsa, näyttää malttinsa. Ja vetää Westerholmin vipuun, vetää kiekon reppuun, saattelee joukkueen 1-0 johtoasemaan kauden 10. maalillaan. Sitä pääsee jypkiekkoon väliin. Kemel, erinomainen nousu, veivaa ohi puolustajan, veivaa ohi maalivahdin. Ja toisaalta sitten Kemel on kyllä liigaseuraajille ja myös vastustajajoukkueelle tullut hyvin tutuksi ja merkatuksi pelaajaksi. Ojantakainen ampuu aloitusta maaliin. Välittömästi aloitustilanteen jälkeen Valtteri Ojantakainen pääsee niittaamaan ja kiekko reppuun ja Saipa tulee 1-1 lukemiin pelissä. Aloitustilanne, Saipalle aloitusvoitto ja vierestä Valtteri Ojantakainen tykittää ja se on kauden 13. maali hänelle, eli upea maalimäärä kasassa. Viime kauden maalimäärä tässä vaiheessa kasaan, joten sitä kautta uusille ulottuvuuksille on tuo mahdollista viedä. Tässä vielä tilanne uudestaan itse samassa tilanteessa. 1-1, molemmat joukkueet saaneet maalihanassa auki tähän iltaan. Antoine Morande tulee maali edustalle ja sitten seuraava maali. Ville Meskanen pistää kiekko sisään ja Saipa menee 2-1 johtoasemaan Jyväskylässä. Pari pikamaalia ja vasen yläpesä on osoite, kun Meskanen pääsee täräyttämään sieltä maali edustalta. Ja urhoolliset Saipa-fanit pitävät Mekkalaa yllä tuolla katsomon kulmauksessa. Siitä Ville Meskanen maalien makuun. Eli tässä tilanne uudestaan, Saipa voittaa kulmassa kamppailuun. Siitä pääsee rullaamaan Morand Malisen syleilystä maalin edustalle. Vielä lyhyesti ylivoimaiseksi pääsee tässä erään lopussa Saipa. Greg Morrow ottaa kiekon kulmasta kiekko viivalle ja tästä Saipala ylivoima lähtee nyt vielä erään lopussa pyörimään maalit ja kotelaan. Oi mikä torjunta ja sitten paluu kiekko sisään. Sieltä pääsee Nuutti Viitasalo maalin edustalta pistämään kiekko sisään. Ensin Veini Vehviläinen ottaa kovaan torjunnan maali edustalta, mutta ei voi enää seuraavassa tilanteessa mitään kuin kiekko tipahtaa ja Nuutti Viitasalo, tämän kauden toinen maali, tämän kauden 10. pelissä, on tosiasia. Ja näin Saipa siirtyy ylivoimapelissään 3-1 johtoon. Näin vapaa paikka tulee. Vehviläinen ensi kiekko tippuu ja sitten paluukiekossa terävimmin oli Viitasalo paikalla. Saipa voittaa YV-aloituksen ja tässä maalintekijä Viitasalo pelaa maalin taakse ja Kalapudas lähtee sieltä rakentamaan YV-peliä. Viivan kautta ja sieltä kiekko reppuun! Viiva kuti ja kiekko, onko vielä ohjaus vai meneekö maalainen kuti suoraan sisään? Saipa joka tapauksessa tarvitsee vain 11 ylivoimasekuntia hankkiutuessaan 4-1 johtoasemaan. Kalle Maalahti maalin tekijänä. Viivalta rannekuti lähtee ja se pääsee uimaan Jypin maaliin. Aloitus voitto Saipalle. Maalin takaa Antti Kalapuras pelaa kiekon viivalle. Sieltä kova maski maali edustalla on tekemässä muurin Veini Vehviläiselle. En lähtee iskemään vastaan. Ottavainen polkee kiinni vielä polkukone Odeni, jolla paidolla taisi alkaa olla jo tilanteessa mittaa. Nimittäin Odeni kyllä yleensä tykittää aikamoista kyytiä. Sitten oma maali tekee Saipa. Se menee Severi Lahtisen piikkiin. 2-4 lukemat muuttuvat taululle. Se menee Rikkilän kautta Saipa maaliin. Melkoinen hupskeikkaa maali tulee nyt siellä Saipa-alueella ja Jyp nousee 2-4 ja ilmoittautuu takaisin tähän otteluun mukaan. Siinä Severi Lahtinen kiitää niin, että takatukka vaan viipottaa tuulessa. Konen takaisin Severi Lahtiselle. Kalapudas kimppuun, Lahtinen pitää rauhassa, laitaa vasten ja Kieps ottaa ahtaasta rauhasta. Ottavaisen vapaaksi ja maali! Jyp nousee 3-4. Severi Lahtisen maaginen esityö vapauttaa Ville Ottavaisen. Ja sitten melkoisten pomppujen kautta ja vieläkö maagikko Lahtinen siellä on. Kiekko huitomassa sitä maaliviivalta sisään. Peli joka tapauksessa kaventuu 3-4. Jyp tekee nousua. Tässä Severi Lahtisen kiemurat
Ottavainen toimittaa luukulle ja siitä taitaa putata, kyllä puttaa. Severi Lahtinen maali edustalta kiekko sisään ja peli 3-4. Tauon jälkeen peliin. Rooma voittaa Kalaputaan aloituksessa. Jerry Turkulainen ottaa kiekoon, pelaa maalikulmalle, sieltä yrittää jatkaa Puustinen maali eteen ja sitten on peli tasan. Rooma lyö pelin 4-4 maalin edustalta. Jyp on noussut 3 maalin takaa tasatilanteeseen 4-4. Ylivoimalla Jyp-kippari Robert Rooma, kauden 8. osumaa. Ja siinä ei mene kuin 9 sekuntia Jypin ylivoimapelistä. Rooma itse voittaa aloituksen. Turkulainen Puustisen kanssa pelaa maalille. Ja Rooma saa itsensä siellä vapaaksi. Valtteri Kakkonen ohjaa kiekko päätyy. Vitreen paikka maalin edustalla. Heljako pistää ohi maalista. Westerholmin jaosta, torjunnasta. Stroka ja sitten kulmataistelut. Sieltä Saipa voittaa kiekoon. Siinä on nyt maaliin ollut sauma molemmilla joukkueilla. Perää. Tänäkyy heittää keskialueelle. Menee siitä. Tulee pitkä kiekko tästä tilanteesta ja näin. Aloitus seuraavaksi. Saipan puolustuspäästä on koittamassa. Siinä vielä tuo Rasmus Eliangan tontti maalin edustalla. Valle ja sielläkin on Lahtinen kääntömaali edustalle. Joakim Kemel. Ja sitten viivalle Ville Ottavainen. Platzer keskustassa pelaa Kemelille. Kemel Ottavaiselle. Kemel ampuu maalin! 21 sekuntia jäljellä, kun Joakim Kemelin pyssy laulaa. Ja Jyp siirtyy 5-4 johtoasemaan. Tämän pelin toinen osuma Kemelille. Jyp maltilla pyörittää ylivoimapeliään ja sitten paikan saa Joakim Kemel.